Hei, minä olen Kirsti Leppämaa ja näytän tässä esityksessä Wordin tiedostojen käsittelyä. Word 2007-versiossa on uusi XML-pohjainen tiedoston tallennusmuoto ja merkkinä siitä Word 2007 dokumentteihin tulee uusi tiedostotarkennin sinne tiedoston nimen perään. Tämä tarkennin on DOCX eli tuttavallisemmin Docs erotuksena vanhempien versioiden doc-päätteestä. Word 2007-versiolla tehtyjä asiakirjoja voi toki käsitellä myös Wordin vanhemmissa versioissa, mutta silloin näihin vanhempiin versioihin pitää hankkia yhteensopivuuspaketti ja sen jälkeen näitä uusimmalla versiolla tehtyjä tiedostoja voi käsitellä myös vanhemmissa versioissa. Mutta toki niissä on sitten käytettävissä vain ne ominaisuudet, mitä vanhemmissa Wordin versioista löytyy. Aikaisempien Word-versioiden asiakirjoja on mahdollisuus tuoda myöskin Word 2007-versioon ja niitä voidaan muokata täällä joko kaikilla näillä uusimmilla Wordin ominaisuuksilla, jolloin ne pitää tallentaa myöskin Word 2007 tallennusmuotoon. Mikäli näitä aikaisemmilla Wordin versiolla tehtyjä asiakirjoja halutaan työstää täällä uudessa versiossa vain väliaikaisesti ja pitää säilyttää niissä se yhteensopivuus niihin aikaisempiin versioihin, niin sekin on täysin mahdollista. Silloin näitä vanhempia asiakirjoja työstetään niin sanotussa yhteensopivuustilassa ja silloin tällä Word 2007 versiossa on käytettävissäkin vain ne ominaisuudet, jotka ovat yhteensopivia näihin aikaisempiin versioihin. Katsotaan lisää näitä tallennusmuotoja hetken kuluttua. Aloitetaan ensin uuden asiakirjan aloittamisesta. Kun Word käynnistyy, näytöllä näkyy yksi uusi asiakirja, johon voitaisiin lähteä kirjoittamaan tekstiä. Usein on kuitenkin niin, että halutaan tehdä se asiakirja jonkin valmiin mallin pohjalta, ja näihin asiakirjamalleihin pääsee käsiksi napsauttamalla täältä Office-painikkeesta ja valitsemalla valikosta komennon uusi. Tässä valintaikkunassa näkyvät kaikki ne mallit, jotka ovat tässä työasemassa käytettävissä. Otsikon Microsoft Office Onlinein alta löytyvät sellaiset asiakirjamallit, jotka voin käydä lataamassa Microsoftin kotisivuilta. Ne ovat toisinaan hyvinkin käyttökelpoisia, niitä voi toki tutkia siellä, mutta usein on niin, että yrityksessä halutaan käyttää jotakin itse tehtyjä asiakirjamalleja tai niitä asiakirjamalleja, jotka ovat tulleet valmiina Wordin asennuksen myötä. Ensimmäisenä tässä listassa on valittuna tyhjät ja viimeksi käytetyt mallit. Sen myötä tähän keskimmäiseen ikkunaan tulee näkyville vaihtoehdot tyhjä asiakirja ja uusi blogimerkintä. Blogimerkinnän luominen edellyttäisi sitä, että käyttäjällä olisi jossakin rekisteröity blogitili ja siihen emme puutu tässä sen enempää. Tässä keskimmäisen ikkunan alaosassa näkyvät sitten viimeksi käytetyt mallit ja itse olen muokannut viimeksi jotakin pöytäkirjaa ja käyttänyt siinä tällaista pöytäkirja-asiakirjamallia pohjana. Jos napsautan tästä, niin näen tässä oikeassa reunassa vähän paremman esikatselun siitä, että minkälainen asiakirja tämän mallin pohjalta syntyisi. Voin toki valita täältä vasemmasta reunasta myöskin vaihtoehdon asennetut mallit, ja silloin näen kaikki sellaiset asiakirjamallit, jotka on asennettu Wordin asennuksen yhteydessä. Kaikissa yrityksissä ja yhteisöissä näitä ei välttämättä asenneta laisinkaan, mutta kannattaa käydä omalla työasemalla tutkimassa, mitä vaihtoehtoja tästä listasta löytyy. Valitsemalla vaihtoehdon omat mallit näytölle avautuu uusi valintaikkuna, varsin perinteinen valintaikkuna, samantapainen kuin aikaisemmissa versioissa, ja täältä tyypillisesti löytyvät ne yrityksen tai yhteisön itse tekemät käyttäjien käyttöön tarkoitetut asiakirjamallit. Täällä voi näkyä useita välilehtiä sen mukaan, miten ne on yrityksessä tai yhteisössä haluttu ryhmitellä. Ja täältä sitten, kun löytyy sellainen sopiva asiakirjamalli, sitä voi napsauttaa ja täälläkin voi nähdä sen pienen esikatselukuvan. Ja jos tämä on se malli, jonka pohjalta haluan tehdä uuden asiakirjan, napsauttaisin vain OK-painikkeesta.
Näytölle avautuu uusi asiakirja tuon äsken valitun mallin pohjalta ja täällä ohjelmaikkunan yläreunassakin näkyy nyt tällainen työnimi tälle asiakirjalle. Tämä on tämän työskentelykerran asiakirja numero 2. Asiakirjamallista tänne ilmestyi kaikenlaisia asetuksia, valmiita tekstejä ja nyt voisin lähteä muokkaamaan tätä asiakirjaa. Asiakirja kannattaa kuitenkin tallentaa mahdollisimman aikaisessa vaiheessa ja tehdä se päätös tuosta tallennusmuodosta, käytetäänkö Word 2007 omaa tallennusmuotoa vai tehdäänkö tästä asiakirjasta yhteen sopiva aikaisempien versioiden kanssa. Valitsen täältä Office-painikkeesta ja sieltä avautuvasta valikosta komennon tallennan nimellä, jolloin tähän oikealle ilmestyy lista erilaisista vaihtoehdoista. Ensimmäinen vaihtoehto tallennukselle on, että tallennetaan oletusarvon mukaisessa tiedostomuodossa. Eli Wordin asetuksista pystyy käyttäjä itse määrittelemään, että mikä on se oletustallennusmuoto, mihin kaikki uudet asiakirjat tallennetaan. Tässä työasemassa minulla on oletustallennusmuotona Word 2007 version oma tallennusmuoto, joka laittaa tiedostoon sen Docs-tarkentimen tiedostonimen perään. Voisin toki tallentaa tämän asiakirjani myöskin mallina, mutta ehkä tämä voisi olla se varsin tavallinen vaihtoehto. Eli tehdään tästä asiakirjasta tiedosto, joka on täysin yhteensopiva näiden Word-versioiden kanssa. Muita vaihtoehtoja ovat PDF tai XPS-tallennusmuoto ja näistä oletettavasti tuo PDF-tallennusmuoto on se tutumpi. Ja näissä kannattaa huomata se, että jos haluaa tallentaa asiakirjansa PDF-muodossa, niin sitä varten pitää hakea Microsoftin sivuilta apuohjelma, jos sitä ei ole jo työasemaasi asennettu. Ja tässä kannattaa huomioida myöskin se, että aina kun asiakirja tallennetaan PDF-muodossa, niin sitä ei voi enää Wordissä PDF-muodossa käsitellä. Ja sen vuoksi olisikin tärkeää, että jokainen asiakirja tallennetaan jossakin Word-muodossa. Ja kun siitä sitten halutaan esimerkiksi sähköpostissa lähettää PDF-muoto tai julkaista se johonkin web-sivulle, niin silloin se käytäisiin täältä erikseen sitten julkaisemassa kopio siitä asiakirjasta. Muita tallennusmuotoja ovat esimerkiksi puhdas tekstimuoto, josta tiedostotarkentimena näkyy tuo TXT-muoto, tai esimerkiksi varsin yleisesti käytetty RTF-tiedostomuoto, jossa osa tekstimuotoiluista tallentuu, mutta vain rajallisesti. Ja voin valita näistä vaikka nyt tuon ensimmäisen vaihtoehdon, nimittäin kun tämä asiakirjan tallennusikkuna avautuu, niin voin vielä täällä muuttaa tuota haluamaani tallennusmuotoa. Ensimmäiseksi voisin valita, mihin haluan tallentaa tämän tiedostoni. Haluan laittaa sen omat tiedostot kansiooni ja siellä vielä erityisesti tarjoukset kansioon. Kaksoisnapsauttamalla tuota kansion nimeä pääsee siihen valittuun kansioon ja vastaavasti sitten tästä painikkeesta napsauttamalla pääsee sitten siirtymään täällä kansion rakenteessa ylöspäin. Mikäli huomaan, että jokin tarpeellinen kansio puuttuu, voin luoda sellaisen itselleni napsauttamalla tästä luo uusi kansio painikkeesta. Ja sen jälkeen annetaan tälle kansiolle nimi, laitetaan sille nimeksi vaikka pöytäkirjat, napsautetaan OK-painikkeesta, jolloin tämä uusi kansio luodaan tämän tarjoukset kansion sisään ja samalla siirrytään tämän uuden kansion sisään. Ja nyt voisin sitten miettiä tuolle tiedostolle sopivan nimen. Ensimmäiseksi tässä tallennusikkunassa kannattaa kuitenkin antaa sille tiedostolle sopiva nimi. Ja tiedoston nimikentässä tuo oletusnimi onkin jo valittuna, mikä tarkoittaa sitä, että siihen päälle voi kirjoittaa uuden nimen tai jos tuntuu mukavammalta, niin sen voi myös delete-näppäimellä tyhjentää ja kirjoittaa siihen sopivan nimen tälle tiedostolle. Olkoon vaikkapa nyt sitten pöytäkirja 1. Sen jälkeen
kannattaa tarkastaa vielä tämä tallennusmuoto, onko se varmasti sitä muotoa, mitä haluttiin. Ja nyt tämä asiakirja on tosiaankin tallentumassa Word 2007 version tiedostoksi, kuten tuolta Office-painikkeen valikosta valitsinkin. Jos vielä tässä kohtaa muuttaisin mieleni, niin voisin avata tämän listan ja valita täältä esimerkiksi vaihtoehdon Word 97-2003 asiakirja, jolloin tiedostonimen tarkentimeksi tulisi tuo perinteinen doc-pääte. Tästä samasta listasta löytyvät sitten ne muut vaihtoehdot. Voin tallentaa sen PDF-muotoon, voin tallentaa myöskin web-sivuun, jota tuolta Office-painikkeen valikosta ei valmiina löytynyt laisinkaan, tai valita sitten näitä pelkkiä tekstimuotoja tai hieman muotoiltuja tekstimuotoja. Tässä tapauksessa kuitenkin haluan tallentaa sen nimenomaan Word 2007 muotoon, ja sen vuoksi tämä valitsemani tallennusmuoto oli aivan oikea. Ennen kuin napsautan tallenna-painiketta, niin pitäisi vielä tarkistaa, että tämä menee varmasti oikeaan kansioonsa. Ja tähän kansioon en halua sitä tallentaa, vaan napsautan tuolta omat tiedostot kuvakkeesta. Ja täällä haluaisin tallentaa sen ihan uuteen kansioonsa, ja sen uuden kansion saan tehtyä täältä yläreunasta luo uusi kansio -painikkeesta. Kansiolle kirjoitetaan nimi, laitetaan tälle nimeksi vaikkapa pöytäkirjat. Sen jälkeen napsautan OK, jolloin tämä uusi kansio luodaan tänne omat tiedostot kansion sisään, ja se myöskin avataan niin, että tämä ensimmäinen uusi asiakirjani tallentuu nyt nimenomaan tähän uuteen kansioon. Napsautan vielä tallenna -painikkeesta ja näin on asiakirjani tallennettu. Täällä ohjelmaikkunan yläreunassa näkyy nyt tämän tiedoston nimi, millä se on tallennettu, ja työasemassani on määritelty näkyville nämä tiedostotarkentimet. Sen vuoksi myöskin tämä 2007 versio tiedostotarkennin näkyy täällä ylhäällä. Nyt voisin käyttää tässä kaikkia Word 2007 version ominaisuuksia, mikäli aion muokata tätä pelkästään tässä uusimmassa Wordin versiossa. Mikäli sitten jossain vaiheessa tämä asiakirja menisi muokattavaksi myös niissä aikaisemmissa Wordin versioissa, niin niissä pitäisi sitten olla asennettuna se yhteensopivuuspaketti, jotta tämän tiedoston saisi niissä avoimeksi. Voin toki tehdä myös itse sen, että tallennan tämän pöytäkirjani tuohon aikaisempien versioiden kanssa yhteensopivaan muotoon, ja sen voisin tehdä taas täältä Office-painikkeen valikosta valitsemalla tallennan nimellä ja vaihtoehdon Word 97-2003 asiakirja. Ja kun napsautan tästä, saan tuon samanmoisen tallennusvalintaikkunan tähän uudestaan esille. Voin tallentaa sen ihan tähän samaan kansioon, vaikka samalla nimelläkin, mutta nyt tallennusmuotona on tuo valikosta valitsemani aikaisempien versioiden kanssa yhteensopiva muoto. Silloin tiedostotarkentimeksi tulee tuo pelkkä doc, ja voin tästä suoraan napsauttaa tallenna -painikkeesta. Ja tässä näytöllä tärkein muutos nyt oikeastaan näkyy täällä ohjelmaikkunan yläreunassa. Eli nyt kun tämä tiedosto, joka on avoinna, on yhteensopiva aikaisempien versioiden kanssa, niin nyt Wordissä työskennellään yhteensopivuustilassa. Ja se näkyy sitten esimerkiksi täällä valintanauhan lisävälilehdellä. Täältä, jos koitan ottaa jotakin tiettyjä toimintoja käyttöön, niin tuossa kohdeohjeessakin näkyy teksti, että toimintoja on rajoitettu, koska tämä asiakirja on yhteensopiva aikaisempien versioiden kanssa. Jotkin toiminnot ovat kokonaan pois käytöstä, ja sekin näkyy tuossa kohdeohjeessa. Ja tämä on sikäli hyvä toiminto ja asia, että nyt kun muokkaan tätä asiakirjaa täällä Word 2007, niin nyt en vahingossakaan pääse käyttämään sellaisia ominaisuuksia, jotka aiheuttaisivat sitten ongelmia tuolla aikaisemmissa versioissa. Avaan vielä tähän näytölle uuden asiakirjan, ja sen teen helpoimmin täältä Office-painikkeen valikosta. Tästä voin valita komennon avaa tai
tarkistaa tästä oikeanpuoleisesta listasta, että näkyykö kaipaamani asiakirja tässä listassa. Tässä näkyy pitkä lista viimeksi käsiteltyjä asiakirjoja ja ne, joiden edessä on numero, voidaan avata näppäinkomennolla, esimerkiksi vaikkapa tuo asiakirja painamalla näppäimistöltä numeroa 3. Täällä ihan oikealla laitimmaisena näkyy tällaisia pieniä pinnejä, nastoja, ja näillä voidaan kiinnittää jokin asiakirja tähän viimeksi käytettyjen tiedostojen listaan sillä tavalla, että vaikka käsittelisin mitä tahansa muita asiakirjoja, niin esimerkiksi tämä kyseinen asiakirja tässä näkyy tässä listalla pysyvästi. Ja näiden nastojen asentoa voi muuttaa napsauttamalla niitä. Nyt tuota asiakirjaa ei ole enää lukittu tähän listaan. Sen sijaan esimerkiksi nyt tämä asiakirja pysyy tässä listalla jatkossakin. Mutta mikäli asiakirjaa ei tästä löydy, niin silloin valitaan komento avaa ja näytölle avautuu tiedoston avausikkuna. Ja tässä kansiossa ei tuota kaipaamaani asiakirjaa ole, joten siirryn vaikkapa kansiorakenteessa ylöspäin napsauttelemalla avaa yläkansiopainiketta ja käyn hakemassa tuolta tarjoukset kansiosta, kaksoisnapsautan sitä, sopivan tiedoston ja otan käyttöön tuosta tuon tarjous 134. Ja tässä nyt sitten näkyy jo heti tuo tärkeä ero, että tämä on nyt sitten yhteensopiva Word-asiakirja ja voin sen avata tähän näytölle, mutta nyt se avautuu nimenomaan tähän yhteensopivuustilaan. Nyt jos muokkaan tätä asiakirjaa, teen siihen sopivia muutoksia ja sen jälkeen tallennan sen, niin se edelleen pysyy yhteensopivuustilassa, eli tuo tiedoston tallennusmuoto ei välitallennuksista muutu mihinkään. Nyt jos haluaisin tallentaa tämän sitten Word 2007 muotoon, niin silloin napsauttaisin Office-painikkeesta valikon auki. Ja nyt voisin valita tuon vaihtoehdon, mitä tutkimme jo aikaisemmin, eli tallennan nimellä ja valita täältä Word-asiakirjavaihtoehdon. Ja tässä on se hyvä puoli, että nyt sinne jäisi sitten olemaan se alkuperäinen aikaisemmalla versiolla tehty doc-päätteinen tiedosto ja tämän komennon myötä syntyisi uusi 2007 version docs-tiedosto. Voisin käyttää myös komentoa muuna, jolloin tämä tarjous 134 muunnetaan aikaisemmasta tallennusmuodosta tähän uuteen ja silloin siitä tulee erillinen ilmoitus, että nyt ollaan tallentamassa, muuntamassa tätä uusimpaan tiedostomuotoon ja tässä asiakirjassa saattaa sen myötä tapahtua joitakin muutoksia. Lisätietoja painikkeesta pääsee käsiksi Wordin ohjeisiin, joista voi tutkia asiaa vielä tarkemmin. Napsautan kuitenkin OK-painikkeesta ja sen myötä tämä asiakirja on nyt muunnettu. Ylhäällä näkyy kuitenkin vielä doc-tiedostopääte, mutta sana yhteensopivuustila hävisi siellä. Ja aina kun asiakirjan muuntaa aikaisemmasta versiosta tähän uudempaan tallennusmuotoon, niin sen päätteeksi, toiminnon päätteeksi kannattaa tehdä vielä välitallennus. Useimmille asiakirjoille yhteensopivuustila on aivan riittävä muokkaustila. Jos nyt kuitenkin haluaisin tässä asiakirjassa käyttää näitä Word 2007 version uusimpiakin ominaisuuksia, niin silloin tämän tiedoston tallennusmuotoa on vaihdettava. Teen sen napsauttamalla Office-painikkeen valikon auki, valitsen täältä komennon tallennan nimellä ja edelleen Word-asiakirja. Tallennuksen valintaikkunassa tarkistan, että tiedoston nimi on oikein, tallennusmuoto on nimenomaan tuo Word 2007 tallennusmuoto ja tarkistan, että yhteensopivuus noihin aikaisempiin Word-versioihin on katkaistu. Eli tästä kohdasta
pitää puuttua tuo valintamerkki. Ja sen jälkeen napsautetaan tallenna painikkeesta. Word kysyy vielä varmistuksen, että tiedänkö mitä olen tekemässä. Napsautan OK-painikkeesta ja nyt tämä asiakirja on täysiverinen Word 2007 asiakirja. Se näkyy muun muassa täältä ohjelmaikkunan otsikkoriviltä. Siellä näkyy tuo nelikirjaiminen tiedosto tarkemmin. Avaan näytölle vielä yhden asiakirjan. Teen sen napsauttamalla Office-painikkeen valikosta auki ja valitsemalla täältä komennon avaa. Ja valitsen vaikka tämän tiedoston ja napsautan vielä avaa painikkeesta. Tässä asiakirjassa olen käyttänyt sellaisia ominaisuuksia, jotka eivät ole yhteensopivia aikaisempien Word-versioiden kanssa. Täällä on esimerkiksi asiakirjan lopussa lisätty tällainen Smart Art-grafiikkaobjekti, jota voi muokata tässä Word 2007 versiossa hyvin monipuolisesti. Nyt jos haluaisin antaa tämän tiedoston kuitenkin käyttöön johonkin Wordin aikaisempaan versioon, niin silloin voin tallentaa tämän yhteensopivassa muodossa. Valitsen täältä Office-painikkeen valikosta komennon tallennan nimellä ja valitsen täältä tämän yhteensopivan tallennusmuodon. Kansio on OK, samoin tiedoston nimi on kelvollinen ja tallennusmuotokin on juuri se mitä halusin, eli yhteensopiva aikaisempien versioiden kanssa. Napsautan tallenna painikkeesta ja seuraavaksi Word antaakin minulle listan niistä asioista, jotka tässä asiakirjassa eivät ole yhteensopivia aikaisempien Word-versioiden kanssa. Jokaisesta ominaisuudesta on kerrottu, mitä sille tapahtuu tämän tallennuksen yhteydessä, ja mikäli nyt tarvitsen tätä tiedostoa käsiteltäväksi niissä aikaisemmissa Word-versioissa, niin silloin valitsen vain jatka vaihtoehdon. Ja päällisin puolin esimerkiksi tässä Smart Art-grafiikassa ei tapahtunut suurtakaan muutosta. Se näyttää aivan samalta kuin ennenkin tallennusta. Ylhäältähän nyt näkyy, että on yhteensopivuustila käytössä. Siellä näkyy tuo aikaisempien versioiden doc-tiedosto tarkemmin. Mutta nyt jos napsautan tätä Smart Art-grafiikkaa, niin huomaankin, että se on täällä muuttunut kuvaksi, jota voi muokata kuvatyökalujen avulla. Jos on käyttänyt tiedostossaan näitä Word 2007 version ominaisuuksia, niin silloin kannattaa pitää se alkuperäinen tiedosto aina siellä tallessa, niin että nyt jos haluaisin tätä kaaviota tässä muokata niillä Smart Art-grafiikan keinoilla, niin voisin ottaa aina silloin sen Word 2007 version tästä tiedosta esille, muokata sitä siellä kaikin keinoin ja sen jälkeen tallentaa sen uudestaan yhteensopivaksi näiden aikaisempien versioiden kanssa. Yrityksissä ja yhteisöissä voidaan tietysti sopia myöskin joku siirtymäaika, jolloin kaikki tiedostot tallennetaan vielä aikaisempien versioiden tallennusmuodossa. Silloin ei tule sitten mitään ongelmia siitä, että on käytetty näitä uusimpia ominaisuuksia, jotka sitten saattavat olla hieman ongelmallisia, kun niitä kyseisiä asiakirjoja käsitellään niissä aikaisemmissa Wordin versioissa. Tallennettiinpa ne asiakirjat sitten missä muodossa tahansa, niin aina asiakirjan mukana tallentuu joukko asiakirjan ominaisuustietoja. Näitä ominaisuustietoja voi tarkistella napsauttamalla täältä Office-painikkeesta valikon auki ja valitsemalla vaihtoehdon valmistele. Täältä voi tarkistaa asiakirjan nähdäkseen, että minkälaisia ominaisuus- tai metatietoja tähän on mahdollisesti piilotettu. Toinen tapa on avata tämä ominaisuudet ikkuna tähän näytön yläreunaan ja täältä esimerkiksi näen, että täällä tallentuu nyt tekijän nimi, asiakirjalle on annettu jokin otsikko ja muita metatietoja ei tässä näytä olevan. Napsauttamalla tästä asiakirjan ominaisuudet painikkeesta pääsen kuitenkin käsiksi näiden ominaisuuksien lisäasetuksiin, jolloin näytölle avautuu hyvin tällainen perinteisen näköinen valintaikkuna. Täältä näkyy hyvin paljonkin kaikenlaista tietoa tästä kyseisestä asiakirjasta. Täältä voi tarkistaa myöskin yhteenvetotietoja, jotka osittain näkyvät jo tässä asiakirjan yläreunassa olevassa laatikossa. Täältä näkyy myös sellaisia tietoja,
joita tuossa ei ollut heti tarjolla, tässä esimerkiksi yrityksen nimi. Näitä tietoja voi hyödyntää esimerkiksi kirjoittamalla avainsanoja. Voidaan auttaa erilaisia hakukoneita paremmin löytämään tämä asiakirja myöhemmin. Ja kun nämä kaikki tiedot on täällä tarkistettu ja mahdollisesti täydennetty, niin sen jälkeen napsautetaan OK-painikkeesta, voidaan sulkea tämä valintaikkuna ja voidaan myöskin sulkea tämä asiakirjan tietoruutu, tämä laatikko tästä asiakirjan yläpuolelta. Sen jälkeen asiakirja kannattaa tietysti tallentaa, jotta myöskin nämä ominaisuustiedot tallentuvat asiakirjan mukana. Jos nyt haluaisin lähettää tämän asiakirjan vaikka sähköpostilla eteenpäin, niin haluaisin ehkä tarkistaa, mitä kaikkia piilotietoja tai metatietoja tässä asiakirjan mukana kulkee. Osittain näinkin sen jo napsauttamalla täältä Office-painikkeen valikosta komentoa valmistele ja tutkimalla näitä ominaisuuksia. Valitsen kuitenkin vielä vaihtoehdon tarkasta asiakirja, jolloin Word käy tarkastamassa tämän asiakirjan kaikkien näiden ominaisuuksien osalta. Erityisesti pitkissä asiakirjoissa tämä helpottaa hyvin paljon työtä, kun ei tarvitse koko asiakirjaa selata läpi ja tutkia, että onko siellä mahdollisesti vielä jotakin kommentteja tai muokkausmerkintöjä näkösällä. Ja napsautan tästä tarkasta painikkeesta, siellä suoritetaan tuota tarkistusta ja annetaan lista siitä, mitkä olivat OK ja mitkä mahdollisesti vaativat tuota tarkastelua. Tässä asiakirjassa esimerkiksi tiedän, mitä on tuolla asiakirjan ominaisuuksissa, koska kävin juuri katsomassa sen siellä ominaisuusikkunassa. Ja myöskin tästä asiakirjasta tiedän, että ylätunnisteessa ei oikeasti ole mitään sellaisia tietoja, mitä en voisi lähettää eteenpäin. Joten tämä asiakirja on ihan kunnossa. Suljen valintaikkunan ja nyt voisin lähettää tämän asiakirjan vaikka sähköpostilla eteenpäin varmana siitä, että siinä ei ole mitään ylimääräistä informaatiota, joka ei kuulu vastaanottajalle. Näytän vielä viimeksi, miten voin tallentaa tämän asiakirjan PDF-muotoon, joka on varsin tavallisesti käytetty asiakirjojen muoto silloin, kun niitä lähetellään henkilöltä toiselle tai halutaan esimerkiksi liittää osaksi web-sivuja. Valitsen sitä varten täältä Office-painikkeesta valikosta komennon tallennan nimellä ja vaihtoehton PDF tai XPS. Ja jotta tämä vaihtoehto näkyisi tässä listassa, niin se edellyttää sitä, että Microsoftin kotisivuilta on asennettu ylimääräinen apuohjelma, jonka avulla tiedostoja voidaan tallentaa yleensä PDF-muotoon. Valitsen tämän vaihtoehdon ja tarkistan, että kansio on sopiva. Valitsen vaikka tuon omat tiedostot kansion ja tiedoston nimi on ihan kunnossa. Tallennusmuotona on PDF. Ja oletusarvoisesti tuo tiedosto avataan tähän näytölle tämän julkaisemisen jälkeen.